Tervetuloa tähän TH13-uppisarjaan. Tämä on jakso 2 ja nyt on pikkusen savu laskeutunut, tai pöly laskeutunut ja savukin laskeutunut tästä ensimmäisestä uppi tällaisesta aallosta, että mä oon saanut tänne nyt laitettua kaikki raksat töihin ja tuossa ensimmäisen videon kommenteissa kaikki, tai siinä tuli varmaan 3-4 kommenttia, että hei, sulla on se kuudes raksakin, että ota sekin mukaan. Ja mä huomasin sen pikkusen ennen, siitä mä menin tänne Builderbaseen ja huomasin, että hei, täällähän on 2 raksaa makaa. Mä sain toisen tonne nyt duuniin jossakin välissä ja näin, että mut nyt täällä olisi kaikki 6 on töissä ja mä laitoin sen 6. tekeen rahasäiliöön, eikö Elixir Storage? Joo, se näkyy tossa toi 8 päivää 1 tunti. Ja mitä tässä nyt on tapahtunut nämä uppijutut, niin kyllä mä oon tässä aika paljon mokannut, että niin kuin näette, tuossa on 8 vuorokauden, tai sanotaan 6.5 vuorokauden kohilla. Eli siinä on 1.5 vuorokauden sisällä vapautuu 5 raksaa, joka on ihan järjetön määrä, kun ajattelee, että on TH13 kyllä kyseessä. Ja niin kuin mä en tiedä oikein, mitä mä ajattelin. Mä vaan ajattelin hienosti, että laitetaan noita säiliöitä uppiin. No ei siinä mitään, me saadaan nämä säiliöt kaikki kertaheitolla uppia. Nyt olisi seuraavana tähtäimenä ehdottomasti tämä labra. Ja sit mä huomasin, että täällä on näitä kaikkia. Mä oon säästellyt näitä, niin ne voitaisiin täältä poistaa. Niitä on täällä aika runsaasti. Mä säästän aina yhden kutakin, no tänne on tullut jotain muutakin. Ja näitä saa täältä poistaa. Nämä kaikki, nämä ongenkoukut. Täältä nämä. Ja mä siirsin ton lipunkin tonne. Ja tässä nyt on nämä loput rivistonkin saa vielä poistaa. Tässä tulee aika kivasti eliksiiriä. Ja tää tarvisi 10 miljoonaa, joka kuulostaa aivan jättisummalta tällä hetkellä. Tämä laboratori, mutta ei ole hätä tämän näköinen, mulla on 7 miljoonaa tossa, ja sitten täällähän on ihan täynnä. Mut silti mä lähden raidaan, mä oon vetänyt tällaisella supersimppelillä setillä, että tässä on niinku oikeastaan pallomini, ei mitään kummempaa. Mä vaattelin, että vois kokeilla nyt toi 8 minuutin kuluttua vapautuu toi Royal Champion, eikö se ollut Royal Champion? Royal Champion vapautuu tuolla 8 minuutin kohdalla. Mä muuten huomasin, että mulla on herokirjakin. Mä voisin sillä ehkä ton vapauttaa tuolta. Tai sit mä lyöin. No mä en usko, että mä saan näitä muita heroja täältä uppiin. Kerta nähän syö darkkia. Ja mulla on darkkisyöppänä tämä. Että tää syö aika paljon darkkia. Että täytyy miettiä, mitä mä teen. Ehkä mä nyt vielä säästänen ton herovasaran. Täältähän on tulos uusi. Mä voisin periaatteessa. Hei, mutta mä saisin täältäkin vaikka kuinka paljon. Otetaan täältä nämä muuten tässä vaiheessa ylös. Nähdään vähän, mitä täällä on. Mä jaksan näitä täällä pidellä, kun ne herkästi unohtuu tänne. Haluaisiko ton pitää? Tuo voi olla ihan hyödyllinen, jos haluaa niinku leikitellä. Nää myydään se pois, ei me tollaista tarvita. Eikä totakaan. Ton mä tarvin. Mä voisin oikeastaan vetää tunnin boostit ja katsoa sit vähän mitä mä oon saanut. Mitä mä oon saanut? Mutta nyt odotellaan 7 minuuttia, että toi hero herää tuolta. Otetaan se yhteen hyökkäyksen ainakin tohon mukaan ja sitten mä voisin tossa pistää tunnin boostit ja katsotaan, mitä niille saadaan. Mut nyt odotellaan. No niin, nyt se raksa vapautui sieltä ja täällä tantteeraa level 2, 140 tonnia. Mä saisin sen tuolla mustalla vasaralla upittua, mut sen mä nyt säästäisin ehkä mieluummin. Mä luulen, että mä säästän sen johonkin viimeiseen lyöntiin, Grand Wardeniin tai johonkin näistä näin. Niin kuin mä totesin tuossa ykkösjaksossa, mä en hosu tässä uppisarjassa. Mutta lähdetään näitä poistelemaan täältä. Näitähän täällä on. Ja mä nyt poistelen nämä kaikki ylimääräiset täältä. Tuo jää. Nämä kaikki lähtee tosiaan. Nuo ongenkoukut lähtee kaikki, paitsi tuo. Joo, että siinä on aika paljon. Mä poistelen ne tässä, niin odotellaan, että ne on sieltä pois.
kattelin tätä meikäläisen raksaa, niin mä huomasin yhtäkkiä, että mikä ihme käärylle silloin kainalus, kattakas tuolta se tulee. Niin silloin tällainen kartta tai tällainen piirustus kädessä. Sitten mä ajattelin, että toi ei ole kyllä normaali raksa, toi on se vissiin se Builderbasin raksa. Ja täällä näkyy näitä normaaliraksoja, näillä on ihan vaan rehellisesti vasara kädessä, että toi on joku vähän parempi raksa, että sillä on oikein paperitkin, että se näkee mitä tehdään. Että no, antaa sen nyt tuolla poistella näitä. Vielä tuo tosta ja sitten täällä on aika paljon täällä jossakin. Joo, täällä on pari vielä. Mä melkein saan kuulkaa sitten 10 miltsiä kasaan. Lähetään vetää hyökkiä, kun ollaan saatu nää pois. Okei, nyt olisi kaikki siistitty. Ei, tuolla vielä yksi. Laitetaan sekin tuolta pois. Ja sitten olisi kaikki siistitty. Ja lähdetään kokeilemaan tuota pilveä. Antaa tuonne tuolla mennä ihan omassa rauhassa. Näette vähän, minkälainen pilvi on tällä hetkellä. Noin 4 tonnissa. Tämä on aivan järkyttävän huono ainakin viime päivinä ollut. Tai siis tässä viimeisenä päivänä. Oho, heti löytyy muka. Heti löytyy. Mitenköhän tuota Grand Royal Championia siis käytetään? Tuolla olisi Inferno Upis. Tuolla level 5. Se näkee tuosta kyljestä. Siinä on tuollainen V-merkki. Jos olisi 4, 3, 2 tai 1, niin siinä olisi joku muu merkki. Eli tätä mä käsitin, että kannattaa käyttää jotenkin näin. Tämä on ensimmäinen kerta, kun mä kokeilen. Saa naura. Eli Captain America otti siitä yhden tuommoisen. Yllättävän kestävä toi. Katsotaan, nyt tulee tämä loppuefekti, kun se heittää tuon. Ei heittänytkään. Syvä hiljaisuus tuli vaan. Mä luulin, että se heittää sen keihäänsä, mutta eihän se mitään heittänyt. Halutaanko mennä näillä toisilla heroilla? Putsailla. No putsataan nyt vähän tätäkin laitaa. Putsataan vähän tätäkin laitaa, saadaan ainakin toi vissutorni tuosta pois ja aadet nyt jää tonne väkisinkin. Mitähän tuolla CC's? Sekin olisi ollut kiva nähdä. No, otetaan täysi ilo irti, otetaan noi kaikki mitä saa pois, niin saadaan vähän putsalta, saadaan toi queenikin tosta ehkä jopa. Kyllä me se saadaan. Saadaan kun lyödään ominaisuus ja mä luulen, että voisi olla hyvä lähteä tällä lalolla ratsastaan. Lyödään ton ominaisuus. Riissataan toi. Me ei tykätä mistään fööneistä. We hate those. Ne on inhottavia. Ilmahyökkäyksissä. Katsotaan miten. Mulla ei muuten vardeni, että se voi vähän aiheuttaa hiukan tuhoa, kattokaapa noin. Sinne meni balloonit, nyt tuli Max-pallot tuolta. Noin on muuten todella hienoja, noin on varmaan ekat jutut, mitä mä upin näistä joukoista. Pitää nyt katsoa oikein huolella se labra, että mitä kaikkea sinne saa. Mä en siis tiedä oikein, mä tiedän, että noin pallot myös saa. Ja näin. Mä oon muuten tahallani jättänyt kattomatta kaikki nää. Jenki, oi, kun tuo jäi pahaan paikkaan. Nyt se tuhoaa kaikki mun. Vai tuhoako? Tuho se saamari. No, ei se haittaa. Mä saan tuolta toisella puolta näköjään snaipattua. Niin, mä oon jättänyt katsomatta kaikkien jenkkitubaajien ja muidenkin tubaajien videot sen tähden. Mä katsoin ne sneak peekit, mutta eihän mä niistä muista mitään. Että nää tulee täytenä yllätyksenä, että mitä kaikkea tässä saa tehdä. Ja mitä kaikkea ei saa tehdä. Oliko se viimeinen? Ei, tuolla on vielä yksi. Että tota niin, ne tulee täytenä yllätyksenä kaikki nämä jutut. Että mä oikeastaan tykkään tehdä näin, että se on niinku, nämä on aitoja nämä yllätykset. Että hei, tämänkin saa upittua ja näin. Että ei se ole. Sinne meni viimeinen. Ihan kivat lootit ja kivat bonukset. Nyt saatiin muuten se 10 miltsiä kasaan, mitä tossa haaveilti. Lyödään toisetti uudelleen. Toi on kiva. Ja laittaa reku sisään ja sitten tarkistetaan vielä, hei tuolla on vieläkin jotain. Kuinka voit olla siellä? Kuinka paljon näitä oikein oli?
Kiitoksia Odinin sotilaalle. Joo. No toi kun tosta saadaan, niin pistää laboratori uppiin. Mulla olisi varmaan kyllä se vasarakin tuolla. Hetkinen, mä muuten joudun. Mitä mä katsoin äsken, että mulla on muka 10 miltsiä? Miten mulla ei enää? Ei kun mähän löin ton armeijan tonne. Se söi vähän tota... No ei se mitään. Otetaan tää treasury tyhjäksi. Tää pitää kumminkin tässä tyhjätä ihan lähihetkinä. Nyt tulee vaan sellainen ongelma, että tässä tulee aivan järkyttävän pitkiä noi odotteluajat. Joten nyt pistetään muuten toi labra uppi ja sitten mietitään, mitä tässä tehdään. Siitä me ei nähdä yhtään mitään vinkkejä, mitä sieltä tulee, mutta se me lyödään. Ja nyt sitten mietitään. Katsotaan vähän tätä uppilistaa. Siellä on 7 päivän nurkilla tulee ihan järjetön määrä. Sitten tulee toi laboratori. Haluanko mä pitää noi kaikki yhdessä nipus? Jos mä ottaisin tuolta ton viimeisen Elixir Storagein valmistuksen pois. Tai ton tokan. Jos mä ottaisin ton tokan keskimmäisen noista, eli tämä. Jos mä ton tuolta avaisin, niin mä saisin jotain järkeä tähän uppijuttuun. Mulla on tuolla kullat täynnä. Nyt mä joudun kyllä tekemään niin, että mä lyön kirjalla ton auki. Lyödään toi kirjalla auki tosta. Näin. Saatiin vähän tilaa tonne, 15 miltsiä. Ja nyt meillä on yksi raksa vapaana, me saadaan sillä tehtyä jotain hauskaa. Me saatais tuota tölliä uppi. Mutta mä luulen, että me laitetaan... Voi vitsi, mä en saanut. Mä olisin halunnut tollasen kultavarasta. Ehkä me odotetaan, että me saadaan toi 500 tonnia, vai onks täällä tilaa? Täällä on elua. Hei, otetaan noin ylös. Otetaan noin ylös. Ja lyödään yksi kultajuttu. Vai pitäisikö meidän lyödä sittenkin joku? Joku täältä, joku iso. Vai jos laittaisi tuon Seeking Air Mine, niin kauanko siinä menee? Siinä menee päivä. Olisiko toi järkevä? Saisin ton level 2:lle ja sit mä saisin vähän niinku mietintäaikaa. Joo. Ehkä toi olisi järkevä. Täällä tulee muuten täällä tulee niin älytön ruuhka näissä valmistumisjutuissa. Että mulla on tossa 6 päivän käppi nyt, ettei mitään valmistu. Mä saisin noita auki tuolta, mä tiedän, mutta mä tykkään pelata. Toi baraksikin olisi kyllä kiva. Tosin sillä nyt ei. Kultavarasto olisi kyllä kaikista järkevin. Apua, mitä mä teen? Täällä on niin paljon kaikkea. Mitäs mä teen ton pommin? Se olisi 2 tuntia. Ei, Seeking Air Mine. Mitäs nää vie? 6 päivää. Aivan liikaa ei osu mun. Kyllä mä laitan ton Seeking Air Mine. Siinä tulee justiin kivasti saan hengähdysaikaa. Saan ton kullan täyteen ja sit saan miettiä, että mitä mä teen. Joo, tehdään näin. Tehän näin. Tää on järkevin. Ja nyt me voitaisiin lyödä se boosti päälle ja lähteä raidaamaan. Ja oikeastaan tää olisi tästä kakkosvideo. Kakkosvideon anti. Mä luulen, että mä säästän sen boosti jollekin toiselle päivälle. Nyt ei mitään tarvetta lyödä boostia, kun tarkemmin miettii. Ei ole mitään tarvetta lyödä boostia. Mulla on tosiaan hyvin resuja ja ei ole mitään paniikkia. Mä luulen, että sitten kun tuo rysäys tuolla valmistuu, toi 6 ja 8 päivän välissä, niin siinä mä joudun lyömään boosteja. Boosteja, että mä saan vähän tehtyä. Joo, nyt tulee pienoinen breikki. Voi olla, että huomenna teen vielä videon tai ehkäpä jopa striimin. Pitää vähän katsoa aikatauluja, mutta nyt oli kiva. Kiva, saatiin toi labra vihdoin viimein tuolta menemään ja mä nautin, odotan. Sen saisi tuosta varmaan auki vaikka millä, mutta antaa se nyt tuolla rauhassa tulla. Ei ole hätä mihinkään. Rauhassa edetään ja nautitaan takakenossa. Yksi vasarake jouduttiin käyttämään tänään ihan pakosta, että me saatiin jotenkin järkevästi sujumaan tää. Ja nyt odotellaan vuorokausi, saadaan toi Seeking Air Mine tuolta valmiiksi ja sitten lyödään joku iso kulta tai kenties elluuppi.
katsotaan. Mutta tämä oli kakkosvideo, jatketaan harjoitelmia, se on moro.